Chanin etusiiven oikea puoli, joka siellä on levinnyt. Eli se sinne on jarrutuksen lähtenyt heittelehtiin ja sitten ottanut kiinni. Niin, siiven oikealla kulmalla todennäköisesti lähtenyt menee sinne kaiteeseen. Aika pieni on tuo vaurio, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että ei ollut iso tuho lähellä. Virtuaalinen turva-auto eli nopeusrajoitus. Tässä nähdään Grosjean tunnelista ulos. Tunnelin jälkeen ihan suht ok ja se lähtee niinku... Box, I crashed at the exit of the tunnel. The car completely went on the... I don't know, I must have a puncture. Niin, eli siinä siellä on nyt ultrasoftit alla ja tullaan jarrutukseen kuin viimeistä päivää ja auto lähtee ihan suoraan tuonne kaiteeseen. Se kääntyy oikealle tuossa jarrutuksessa aika voimakkaasti. Siellä menee takapyörät lukkoon tai jotain tapahtuu ja näitähän nähtiin ykköstreeneissä jo paljon ja tämä on ollut viime vuosina se selkeästi ykkösmutkan kanssa.